karhoja tuolla. Ai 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 ai. Kato nyt tossa. Eikö? Tuolla ruudussa. Joo. Sitähän se yleensä tarvitsee. Sen verran mietin näistä asioista. Moi! Hienosti. Ei äsken leikissä on kans tänään. Se on minä vaan. Kato, jos sä saat sen Ruti.
vitsi sentään. Hyvin nätisti yritti sanoa. Niin. Äiti, tänne paikalle ja heti. Voi jättä. Joo. Ihanasti silmiä silleen sykisti. Miettää tähän heiteen. Tule vaan. Jee, no hyvin pärjäs. Kehu vaan nää. Kehu vaan. No niin, mitä? Apaa, hän kutsui äitiä. Mitä tulee? Siihen voit vaikka pysähtyä. Korjaa vaan se. No ja taas katselet vaan minun pitkä talu. Hyvä, se oli siinä.